Moro vaan kaikille pitkästä aikaa. Matolla ollaan. En muista koskaisin viimeksi täällä ollut. Vähäinen paikka tällä kertaa, nimittäin tää on tunnettu Kihun urheilulaboratorio, niin kuin näkyy. Täällä on hyvä maine ja tiukkaa historiaa. Täällä niitä testejä otetaan ja tutkitaan. Siinä on verianalyysiä ja vähän kaiken näköistä, että se miten mä oon tänne päässyt reenaamaan, niin se on sitten jo toinen tarina, mutta täällä tällä kertaa niin tein ton valmistavan harjoituksen SM-halleja varten, kun tuossa vieressä on toi hippos ja siellä järjestetään vanhojen tanssit, niin huomenna ja siellä on katsomot levitettynä, että eihän sillä silloin urheilijoille ole enää asiaa, että äsken tein 5x200 metriä, eikö sori, 5x600 metriä ja 5x200 metriä. Vauhdeilla nyt ei kannata hirveästi ylpeillä, että ne jääköön kertomatta tällä kertaa, mutta treeni on paketissa ja voi lähteä pois. Kello näyttää olevan 6 torstaipäivä 16.2. Että reeniä. Morjesta.